franchement malhonnête, au premier abord, comme ça, il a l'air assez curieux. Yo. Vous avez raison. Il est curieux, hein? Comme une polonaise qu'on prenait au petit déjeuner. Joka neljäs on oma akkansa orja. Ennen tätä nykynaisi pietti miestensä koirina. Vittu, mitä paskaa, kannabissolaito, mutta viinahan se tappaa. Virkavalta pieksää pentu, minkä kerkepressa vetää kyppisäkki päiväs pudia henke. Suomen hyvinvointivaltio, missä mättäpäivi räsäneen turpaki, kun nää vaan mäkätä. Ja tää vittu nykymusiikkia täyttä paskaa. Joku kyrvän kokoinen uniikki Kasmir ja Helsingistä Hanko. Senkin läski vois vetää hirtelippu tankoon. Sossut ja kytät mua jaksaa. Hiilosteho tulee jokaisesta. Vittu pikku viilosta. Tutkari, huumeet ja elämä. Opetta tää on old schooli, eikä mitä popedaa. Mihin jo mennyt se vanha getto-meininki? UG on muuttunut pelkäksi leikiksi. Joka pentu on kyl päivästä toisen kujalla. Ei tätä paskavaltiota vaan vois suvaita. Mihin jo mennyt se vanha getto-meininki? UG on muuttunut pelkäksi leikiksi. Joka pentu on kyl päivästä toisen kujalla. Ei tätä paskavaltiota vaan vois suvaita. Vuosi 2014 enää jo frendi, joka katkolta linnassa on. Osa tuskin pääse enää. Psykot pois ja lopput on lähtenyt toiseen maailmaan elämään. Rikosten keskellä turvallista kun heittäsit ihan PCPtä. Tuolla on Niinistöt ja antakaa pakolokit varmaan tykkää tonki ja pressomaha laukkua. Ai jaa. Mulla kun päässä vikaantelin sinisiin lutkil toisen nimen Sika. Vitut niitä viraoma siksi kutsuta joka poliisi vois imiä mun mulkkua. Ei se Pekka Poutekaan osaa ennustelevan numeroita taulu, että sais rahaa ruokaa. Sit on tää tuksu, mistä se läskihuora onnes kuuluu. Mihin jo mennyt se vanha getto-meininki? UG on muuttunut pelkäksi leikiksi. Joka pentu on kyl päivästä toiseen kujalla. Ei tätä paskavaltiota vaan vois suvaita. Mihin jo mennyt se vanha getto-meininki? UG on muuttunut pelkäksi leikiksi. Joka pentu on kyl päivästä toiseen kujalla. Ei tätä paskavaltiota vaan vois suvaita. Eka siis on menty eli nuoruuslaitoksissa. Ei täällä tosiaan oo hyvinvoinnista tietokaa. Onko se kumma, et ihmiset on vapat kun virkavaltassa jatkaa omi metkuja. Mieti usein mikä tätä yhdyskunta vaivaa. Eduskuntapresseen nötkötöttö mänän enää kaiva. Onko se oikeet poliisissa tehdä mitä tahtoja? Nelkko vähän erilaisia on menettänyt ihmisarvo. Arvapa hyvinkin, kun mitä kiremmät housut, niin sitä tyhkimpi. Eikä jaksa alkaa pohti niiden paska läpi, kun nää vittus kaikki pelit heittää gangsta-räppi. Onko se kumma, et mikä täällä toimi, kun kansanedustajat on tyyliä Timo Soini. Ja kuukaudessa viedä papereita Kela, kun ei sosiaalihuoltokaan moitteettomasti pelaa. Mihin jo mennyt se vanha getto-meininki? UG on muuttunut pelkäksi leikiksi. Joka pentu on kyl päivästä toiseen kujalla. Ei tätä paskavaltiota vaan vois suvaita. Mihin jo mennyt se vanha getto-meininki? UG on muuttunut pelkäksi leikiksi. Joka pentu on kyl päivästä toiseen kujalla. Ei tätä paskavaltiota vaan vois suvaita.